Morjesta vaan kaikille, mä olen taas uuden videon parissa ja tällä kertaa taas uusi taidekirjan esittelyvideo. Okei, elikkä te äänestitte tän The Art of Castle in the Sky, elikkä siis Laputanlinna taivaalla, näin suomalaisittain elokuvan taidekirjan, elikkä tää on Studio Ghiblin ja Hayao Miyazakin tämmönen elokuva. Tää on itse asiassa, taitaa olla, jos en ole ihan väärässä, niin ensimmäinen elokuva niiltä, koska Nausicaa, The Valley of the Wind, eli Tuulenlaakson Nausicaa, niin se ei ollut vissiin niiden, ne ei ollut vielä virallisesti Studio Ghibli silloin, kun ne teki sen. Joten jos en ihan väärässä on, niin tää on niiden ensimmäinen semmonen niinku elokuva, kun oli semmonen niinku ihan virallinen studio. Ja tää on itse asiassa mun lemppari elokuva heiltä, yksi mun lemppari niin kuin anime-elokuvista ja elokuvista ylipäätään ikinä. Mä vaan tykkään tästä tosi paljon. Tässä on tosi hyvät musat ja tosi hyvä tämmönen tarina. Mä tykkään tästä maailmasta, missä nämä tapahtumat tapahtuu. Ja joo, eikä haluta käymään tätä kirjaa läpi. Semmoisen asian haluan vielä sanoa, että mulla vihdoin on nyt kirjoitukset ohi lukion osalta, joten mä toivon, että mä pystyn tehdä enemmän videoita, mutta saa nähdä. Joo. Ihanaa, kun kirjoitukset ohi, siis tänään oli matikka. Ai että, ihanaa, kun nyt ei tarvi enää lukea kirjoituksiin. Nyt on oikeastaan lukio kaikki, niin kuin oikeastaan paketissa. Tässä on, tää on yksi näistä harvoista kirjoista, jotka mulla on englanniksi. Ja tämä sai itse asiassa joululahjaksi mun porukoilta. Ja tässä on jonkun verran taustatietoa ja tässä on hyvä, kun tässä voi lukea näitä kuvatekstejä ja kaikkea tämmöistä. Esimerkiksi tässä on concept sketch of Pasu and Sheeta. Ja joo. Sillä tyylillä. Ja siis tästä jo heti näkee, että miksi mä tykkään tästä. Tää on niin siisti, tämmönen taivaalla leijuva saari tai tämmönen linnake. Ja näitä on tosi paljon niin kuin viihteessä, mutta mun mielestä tässä on tehty tosi hyvin tämä idea. Ja tää on niin vanha, että mä uskon, että silloin tää ei ollut tätä ideaa, niin kuin, että on joku saari tai joku linnake taivaalla. Niin mä uskon, että silloin kun tää niin kuin tuli ensimmäistä kertaa, niin mä veikkaan, että silloin ei ollut niin paljon tämän tyylisiä tarinoita, mutta voi olla tietenkin väärässä. Tässä on tosi paljon konseptitaidetta, jonka Hayao Miyazaki on itse tehnyt, eli tämän elokuvan ohjaaja, jos ette vielä tiedä, en tiedä, miten ette tietäisi. Mutta konseptitaidetta, jota se on itse tehnyt lyijykynällä ja sitten vielä vesivärillä siihen päälle. Musta ne on tosi siistejä, niin tässäkin näkyy niin kuin ensimmäisiä tavallaan luonnoksia siitä, että miltä tulee näyttämään tuo kohtaus tuossa elokuvassa. Ja tämä inspiroi mua tosi paljon, tässä on siis tosi paljon niin kuin siistin näköisiä luonnoksia. Ja sitten vähän näytetään, että miltä se näyttää tavallaan siinä itse elokuvassa. Nämä ei ole mun mielestä niin mukava katsoa kuin näitä alkuperäisiä, mutta toisaalta se on ihan hyvä vertailun vuoksi nähdä, että mistä lähdettiin ja mihin päädyttiin. Niin. Tykkään tosi kovasti. Ja tässä on vähän tämän Sheetan näitä designeja, että millä se tuli näyttämään niin kuin loppujen lopuksi ja miltä se näytti alun perin. Ja eri asusteissa ja tälleen. Ja jos et ole vielä katsonut tätä elokuvaa, niin suosittelen todellakin meneen kattoon. Tässä näkyy aika paljon spoilereita lähinnä siitä, että miltä niin kuin nämä eri paikat näyttää. Ja ylipäätään tällainen. Niin suosittelen katsoa sen elokuvan ensin niin kuin ennen tätä. Mutta joo, muista tää on niinku, siis just tietysti tämä niinku piirros on niin siisti. Jotenkin se niinku, en mä tiedä, jotenkin näkee siitä vähän niinku näiden hahmojen luonteesta aika hyvin tosta kuvasta, joten mun mielestä tää oli tosi siisti skene. Mä haluaisin ite joskus tehdä ehkä tämän saman kuvan tavalla omalla tyylillä, niin piirtää uudestaan. Mutta saa nähdä miten menee. Mun mielestä tässä on niin monia siistejä ideoita. Siis mun mielestä Hayao Miyazaki laittaa niin paljon niinku efforttia niinku pieniin niinku yksityiskohtiin. Täällä oli yhdessä vaiheessa semmonen piirros semmoista niinku näiden ilmarosvojen tavallaan, mikä se on siis ilmalaivasta, niin siinä oli joku juttu, että se ei voinut näyttää semmoiselta niinku tavallaan eläimelliseltä se ilmalaiva, koska se ei olisi niinku niin vakaa tavallaan niin kuin tavallinen ilmalaiva, joten sitten se antaisi semmoisen tavallaan subliminaalisen, eli alitajuntaisen tavallaan viestin katsojalle, että niin kuin nämä ei ole luotettavia nämä ilmarosvut. Ja siis mä en ikinä edes ajatellut, että tuommoista voisi niin kuin miettiä, ja se oli mun mielestä just sen takia tosi siisti juttu. Ja joo, mun mielestä tässä on hyvä, kun tässä nuo ilmarosvut näyttää aluksi olevan niin kuin pahiksia, ja sitten tuo armeija porukka näyttää olevan pahiksia, ja sitten niin kuin, molemmat on vähän niin kuin aluksi pahiksia, mutta kuitenkin eri puolilla toistensa kanssa. Ja sitten nämä ilmarosvut auttaakin näitä päähenkilöitä.
koska niillä on samat intressit. Mun mielestä se on tosi hyvä, että niinku, ei olla niinku, toisia vastaan ihan vaan sen takia, että ei tyhätä toisesta tai tälleen, vaan että ne on toisia vastaan, koska niillä on eri intressit, ja jos niiden intressit kohtaa, niin ne sitten niinku, nekin voi olla tavallaan enemmän liittolaisia tälleen. Mutta tota, joo, siis aivan upeata arttia, siis mun mielestä tää on niinku, jotenkin näissä on niin paljon persoonaa näissä Hayamiyazakin hahmoissa, niinku tämäkin kuva. Tästä saa niin selville, että niinku, minkä tyylinen tyyppi tää on tämmöisessä tilanteessa, tämä Shiita. Ja tota, tälleen, ja niinku, nämäkin ilmeet, niinku näistä näkee niin paljon kaikkea, että minkälaisia tyyppejä nuo tyypit on. Ja en mä tietenkin hyvin persoonallisia, ja sitten se, että miten ne niinku, tavallaan animaatiossa käyttäytyy. Esimerkiksi mä oon kattanut analyysejä just näistä Studio Ghiblin ja muistakin anime-elokuvista ja sarjoista. Niin yksi oli semmonen, että henkiin kätkemässä se päähenkilö, Chihiro, oliko se? Taisi olla, niin kun se laittaa kengät jalkaan, niin se varmistaa, että ne on kunnolla jalassa sille, että se niin kuin tavallaan kopsuttaa niitä niin kuin jalkoja, jos on kengät, niin tavallaan sitä maata vasten, että ne varmasti pysyy hyvin jalassa. Niin tuokin on semmoinen pikkunen yksityiskohta, jota mulla ei niin kuin välttämättä itsellä tulisi heti mieleen ajatella edes, mutta se niin kuin luo siitä hahmosta vielä niin kuin samaistuttavamman. Mun mielestä nämä Laputassa, niin kuin tässä tavallaan niin kuin taivaalla olevassa linnassa, niin nämä luonnokset ja maalaukset tästä, niin nämä on ihan sairaan upean näköisiä. Nämä designit on niin hienoja. Mä tykkään itse asiassa tosi paljon tästäkin. Tämä on vissiin ihan alkuperäisiä luonnoksia, ei näy kunnolla. Alkuperäisiä luonnoksia, että miltä se Laputa tulisi näyttämään, niin tuokin on tosi siistin näköinen. Mä en vaan osaa kuvitella, että miten niin kuin, ihminen voi luoda näin siistin näköisiä maailmoja, jossa on niin paljon yksityiskohtaa. Ja esitellä sen kaiken niin kuin, vajassa parissa tunnissa, vai mitä tämä nyt kestikään. Niin mun mielestä se on, niin kuin, se on oikeasti taito, että sä pystyt esitellä hahmot, maailman, niin kuin, juonen ja kaikki tämmöiset ja tehdä niistä hyvän kokonaisuuden vaan vajassa parissa tunnissa, niin se on mun mielestä ihan uskomaton taito. Mä en vaan pysty käsittämään. Tässä lopussa on sitten tämmönen tästä tavallaan skriptistä, että miten nämä ihmiset puhuu ja mitä nämä sanoo, tavallaan kirjoitettu, että pystyy tavallaan seurata, mitä kukakin sanoo missäkin kohtaa tätä elokuvaa. Ja tätä tekstiä ei ole ihan super paljon, varsinkin sen takia, että Miyazaki tosi paljon näyttää sen hahmojen eleillä niin kuin niiden aikomuksia ja tekemisiä ja tämmöisiä enemmän kuin sanoilla. Mutta totta kai, koska se on pitkä elokuva, niin tässä on silti muutamia tai aika paljonkin sivuja, missä on tätä dialogia. Sitten tässä on vähän krediittejä tavallaan niille eri ihmisille, jotka oli vissiin mukana tässä elokuvan tuottamisessa ja tälleen. Etsitäänpä nyt se kohta, mistä mä puhuin, että on se tavallaan ilmalaiva. Nämä on kans. Siis nämä on varmaan mun lemppari luonnoksia, vaan piirroksia ja maalauksia koko niin kuin elokuvasta. Siinä on semmoinen intro, vähän niin kuin jossain animessa joku opening. Niin tää on vähän samalla tyylillä. Kuuluu hyvä musiikki. Varmaan yksi parhaista anime-musiikeista ikinä. Tuo Laputan tavallaan theme song. Se kuuluu ja näkyy nämä siistit tavallaan vähän niin kuin puupiirrosmaiset piirrokset. Mutta joo, jos löytyisi vielä se, mitä mä etsin, niin voisin näyttää sen nopeasti tähän ennen kuin lopetetaan tätä. Tässä on sitä juttua. Niin kuin tässä sanotaan, että elokuvassa sä tarvit niin kuin jonkun semmoisen tasaisen tai semmoisen niin kuin, tosi semmoisen niin kuin selkeän ja vakaan jutun, missä ne pystyy niin kuin seisoo ne hahmot. Ja jos se ei ole tarpeeksi tasainen ja vakaa, niin sitten se antaa niistä hahmoista vähän epäluotettavamman kuvan. Miten? Tää on niin mun mielestä siistiä, kun ihmiset niin kuin pystyy ajatella tämmöisiä asioita, joissa niin kuin tämmöisessä ihan vaan ilma-alusten suunnittelussakin. Mutta joo, vielä katsotaan nopeasti kannet. Tältä näyttää etukansi aika lailla samanlainen, mitä se itse elokuvan kansi. Tää on aika paljon vihertävämpi. Kamerassa saattaa näyttää vähän sinertävämmältä, mutta siis se on aika vihreä tässä. Ja suomen kielessä ainakin siinä DVD:ssä ja Blu-rayssä se on sinertävämpi, mitä tässä kannessa. Selkämys, aika basic, siinä lukee vaan se titlä ja tää on Viz Median julkaisu. Takakansi valitettavasti ihan tyhjä, paitsi täällä on vaan tämä viivakoodi ja sitten tuo Viz Median logo ja hinnat jne. Tätä todellakin suosittelen, tää on tosi hyvä. Jos te tykkäätte Studio Ghiblistä ja haluatte inspiraatiota teidän omiin maailmoihin ja tälleen, tai ylipäätään tykkäätte tästä Ghiblin elokuvien artista tai tästä elokuvasta itsessään, niin kannattaa ihmeessä ostaa. Mä en tosiaan hyödy siitä mitään, vaikka ostaisittekin. Mä vaan haluan ehdottaa teille semmoista kirjaa, mistä mä itse tykkään.
Ei mulla sen kummempaa. Toivottavasti tykkäsit videosta, jos tykkäsit, näyttäkää ihmeessä peukut, se auttaisi tosi kovasti. Mä arvostan tosi kovasti niitä ihmisiä, jotka oikeasti katsoo näitä videoita. Nää saa paljon vähemmän näyttökertoja, mitä mun muut videot, mutta mua ei sinänsä se haittaa. Vaikka mä ajattelinkin, että ne on sen verran hyviä videoita. Mä tykkään tehdä näitä, ja nää on mun mielestä hyviä niin kuin, tavallaan kokonaisuuksia, että mä haluaisin, että enemmän ihmisiä katsoisi näitä, mutta pointti on se, että mulla on tärkeää, että edes osa katsoa näitä, ja mä tykkään tehdä näitä, niin se on tärkeintä. Ja ne tykkäykset antaisi mulle tavallaan vinkkiä siitä, että tykkäätte näistä. Laittakaa kommentteihin teille, että jos teillä on tämä taidekirja, niin mitä mieltä te olette tästä, tai sitten jos te olette katsonut sen elokuvan, niin laittakaa ihmeessä mielipiteitä sitä elokuvasta. Tilatkaa kanava, jos olette uusia, ja nähdään ensi kerralla. Se olisi moi!